Alrighty, tervetuloa taas somedyykkaukseen ja tällä viikolla meillä on vieraana Spekti. Tervetuloa. Kiitoksia. Mä oon tosissaan tonkinut Spektin Instagramista 3 kuvaa ja nyt haetaan niihin vähän selitystä, että mikä meininki. Tämä ensimmäinen oli itse asiassa todella tuore, mutta sä oot tässä sen verran kauniina, että mun oli aivan pakko ottaa tää. No niin, mä vähän arvasinkin, että tää on tosiaan Halloween-asu ja ajattelin, että kerran jos tehdään jotain, niin tehdään kunnolla ja heittäydytään täysillä. Päädyin olemaan sitten kaunissa geisha. Geisha, okei. Okay. Teet sä tämän puhun itse vai suoraan jostain vuokraamosta? Ei, tää on tehty kyllä, mutta ei mun tekemä, mutta niinku varta vasten käsityönä. Mitä, erehtyykö joku sua ihan aidoksi geisha? Mä en tiedä, kyllä oli muutama. Sanotaan, että esimerkiksi Ilari Sahamies ystäväni kävi aika kuumana, että sitten sai vähän pakoilla. Ilari, herran tähden. Oliks ihan jossain ulkona? Niinku esittelemässä. Joo, me oltiin useammaskin paikassa, että kerran kun noin nätiksi sitten se laittaa, niin mitähän sitä käydään vähän tuolla Turuilla ja Toreilla. Meillä on itse asiassa pääbileet oli tuossa vanhassa kauppahallissa semmoinen ravintola kuin Store, minkä meidän friendit omistaa, niin meillä oli siellä sit tosi makeat bileet siihen alkuun, missä oli kyllä kaikki laittautunut. Siellä oli muun muassa Bender, tämä robotti tästä piirrytystä, mikä oli helvetin kova. Futurama, kyllä. Se ja mitä kaikkea. Donald Trump oli äärimmäisen onnistunut versiointi siellä. Muutenkin niin kuin mahtavasti panostettu. Oh, mä pelasin himassa. Alright. Katsotaan seuraava. Ja aluksi mä katsoin, että tää on ihan semmonen perus Instagram-ruokakuva, mitä nyt on joka ikisellä. Sitten mä luin vähän kuvatekstiä ja tää olikin jotain muuta. Kyllä. Siinä oli, no oli, oliko semmonen silkkiperhosen toukki muista? Taisi olla tuolla. Mun frendi asuu Kiinassa, me oltiin moikkaamassa Broidin kanssa sitä tossa joku aika sitten siellä. Ja se vei meidät semmoiseen, se oli joku niinku barbecue-mesta, se oli sairaan vakeesta. Mä katsoin, se tilas meille eka kaiken näköistä, mistä dikkaus on. Mutta mä katsoin sitä listaa, että hetkinen, täällä on jotain toukkeet, kerran kun ollaan täällä, niin eiköhän tilata näitä. Urhoollisesti meni napsiin, en mä voi sanoa, että ne kauhean hyviä olisi ollut, mutta ei ne myöskään niinku pahoin silleen ollut. Että mitä se niinku? Se on aika rapea se kuori ja siinä ei oo ihan hirveesti silleen kamaa sisällä. Et se on vähän semmonen. Ehkä miten sitä nyt kuvaisit, että jos syöt jotain varmaan jotain tietysti syksyllä puusta pudonnut lehteä, niin se on varmaan ehkä lähimpänä sitä. Onko tää niinku joku ihan yleinen juttu? On se, joo. Ne käyttää, ne niinku kasvattaa noin vissiin aika paljon. Ja sitä kautta ne päättyy sitten myös lautasille. Miksi? Jos ei se ole hyvää. Siis on varmaan heidän mielestä. Mä en tiedä, että kasvattaako se niitä niinku silkkiä varten, että onko se on niinku tietynlainen sivutuote sit siinä silkin tuotannossa, vai onko se niinku ihan ruuaksi kasvatettu. Mutta jotakuinkin yhtä hyvää miltä näyttää. Et en ehkä sille makuelämyksenä suosittaa. No, taidan skipata, jos ei mitään pakollista tule. Alright, viimeinen kuva ja tää oli todella hämmentävä juttu. Mitä ihmettä? Toi on vastaavasti Japanista. Sit siellä oli semmoinen valtava niinku kalamarkkina tai tämmöinen, missä ne sushimestat ostaa niinku aamuisin aina kalaa. Ja sinne ei periaatteessa saa vissiin niinku edes mennä, ellei sulla ole ravintolaa tai muuta. Mutta meillä oli sitten tämmöinen ravintoloitsija, joka meillä oli siellä oppaana. Me kierreltiin siellä aikamme. Sitten kun me oltiin käyty se varsinainen niinku kalamarkkina läpi, niin me lähdettiin, että mitä tässä on niinku muut ympärillä. Et siinä on semmoisia kojuja, missä myytiin kaikkea. Ja sitten sieltä löytyi tämmöinen koi, missä oli varmaan about jokainen maailman uhanalainen eläin niin kuin täytettynä ja kelmuissa siellä myynnissä. Et siis ne oli ihan niinku autenttisia. Ne oli auto. Ne on varmaan epäeettisin kauppa, mitä mä oon ikinä elämässäni nähnyt. Musta mitä kaikkea se oli. Se ihan lain mukaan ihan ok siellä vai? Musta tuntuu, että se Japanissa ehkä saa tehdä ihan mitä sitten näköjään huvittaa. Mä ajattelin, että ei tossa Manskulla ehkä olisi tämmöstä. No ei ehkä joo. Mä musta mitä se oli jotain, että se kotki ja kaikkea niinku ihan junne. Bald Eagle. Kaikki. Käyttynä jenkkien lippu. Et oot ostanut sitten mitään? En. Ehkä mä sanoin, että ehkä Suomen tullis voisi tulla vähän sanomista, kun sä tuut tommonen tuo käsimatka tavaran tämmönen jääkarhu. 500 kiloinen pikku jääkarhu. Alright. Siinä oli somedyykkaus tältä viikolta. Kiitos Spekti. Kiitoksia. Nähdään ensi. Ei nähdäkään ensi maana. Nähdään ensi kerralla. Yes.